grandes. Moi ihan uusi. Niin paljon hajuja, kun tullaan vähän kauemmas sieltä tarhan luota. Tosi avoin, tosi reipas. Moi ihan uusi. Mihin sitten? Ai sinnekö nenäviä? Siinä on sitten kissatestikin ihan. Siinä on kissa. Ja tässä on Brändis. Pelottava kissa onko? Jaha. Pelottavakin voi, kun sä oot kiltti. Charliahan olit niin pelottava, olitko? No niin, tiedetään ainakin Brändis. Tulis mainiosti toimien kissojen kanssa. Ei edes lähde jahtaamaan. Ihan nuuskii vaan niitä kissan hajuja, mutta kyllä. Ja pelotti. Kissa pelotti sua niinkö? Pelottava kissa. Pelottava kissa oli. Oli pelottava kissa niinkö? Siinä se on. Siinä kissa voitti. Brändistä ei kiinnosta ollenkaan. Ei kiinnosta, paha kissa. Jatketaan kävelyä. Joo, jatketaan kävelyä. Ootpa se hieno. Ootpa se hieno koira. Jaha. Varpaat pitää nuolla. Ja hieno poika. Mennään takaisin. Joo, aika. Pikkasen energiaa, mutta hienosti hän ottaa kuitenkin kontaktia. Joo, hienosti ottaa kontaktia. Heti tulee luokse vaan, kun pyydetään.